Mitä ihmettä täällä vaan nukutaan? Ihan herellä mä oon. Täällä nukutaan keskellä päivää. Kello on 8. Keskellä päivää. Ei nuku. Ette ei nuku. Ette nuku. Tervetuloa uuden videon pariin. Käytiin tuossa aamulla semmoista Tartun kansainvälisessä koulussa. Mut kutsuttiin sinne vähän puhumaan meitsin YouTube-touhuista. Ja oli kyllä ihan sairaan mielenkiintoista käydä höpöttelemässä siellä nuorille. Ja sieltä tuli paljon hyviä kyssäreitä ja kaikkea. Puhuin siellä englanniksi tosiaan. Kerroin vaan sille ylipäätään, miten meitsi tekee näitä videoita ja minkälaisia videoita mä teen ja minkälaista se koko homma on. Jotenkin tuommoiset pienet puheen pitämiset aina vähän jännittää. Mä en tiedä minkä takia, ja tällä kertaa kun piti englantia höpötellä, niin sitä vähän aina jännittää, että mitä siitä tulee. Mutta yllättävän hyvin se nyt sit meni kuitenkin. Kyllä tommosia voisi jatkossa tehdä enemmänkin, jotain tommosia pieniä puhekeikkoja. Suomeksi varsinkin olisi tosi mukava käydä vähän höpöttelemässä ja vaikka pitämässä jotain pientä workshoppia, näyttää oikeasti käytännössä, miten noita videoita tehdään ja jotain ton tyylistä. Käytiin tuossa katsomassa semmoista aika makeita rakennusta. Oli semmoinen kansallismuseo tuolla, joka oli tosi jännän muotoinen. Siis se rakennus silleen nousi semmoisesta vanhasta sotilaskiitoradasta. Ja se oli tosiaan semmoinen kansallismuseo, missä on kuulemma tosi makeat näyttelyt. Testis tämmönen Fentimans Mandarin and Seville Orange Jigger. Tää maistuu vähän semmoselta mandariinilta ja appelsiinilta, missä oli semmonen pieni Simon jälkimaku. Ihan jees, 4/5. Mitä sä sanoisit? No samat setit, 4/5. Joo. Ei jumalakaan. Kattokaa nyt tätä. Siis ihan uudet kengät jalassa ja tuolla oli joku 10 metri pätkällä semmonen lankku. En pysty kävelemään, mutta sitten yhtäkkiä. Mut tää ihan sika. Jotenkin tässä meinaa kaatua koko aika. Haluaisin vaan lankkuja. Lähdettiin Iiron kanssa tänne Emajoen Suursoolle. Eli täällä on tämmönen iso joku ulkoilualue. Voi jumma. Onkohan täällä nyt joku talvikunnossa pito vähän niinku peruttu? Uhko vai mahdollisuus? Tämä on mahdollisuus. Tää on kyllä uhko. Täällä on kyllä niinku nää lankut vähän tälleen kurassa. Vähän. Nää meitsin Naikin lenkkarit ei välttämättä ole ihan kaikista parhaat niinku tämmöiseen kuraiseen eräilyyn. Me nyt koitetaan etsiä täältä jotain kivoja maisemia. Et uskalla mennä mitä, tosta. Mitäs mä et uskalla mennä tosta. Tässä on kaksi hyvää vaihtoehtoa. Tämä tai sitten tää maailman suorin silta. Rutisee noi laudat täällä alla. Tosta kun olisit mennyt, niin olis kyllä uponnut. Täällä on varmaan just lumet vähän sulannut täältä alueelta, niin täällä on vesi vähän koholla. Joo, tänään testis tää Blair Witch Project. Tämähän se oli. Tämähän se oli. On muuten oikeesti todella kuumottava leffa. Oh. Ja veikkaan, että kauhean moni ei oo nähnyt sitä. No välttämättä. Ei. Tai siis ei se varmaan niinku enää nykypäivänä oo. Niin. Mut silloin kun se tuli, niin se oli niinku ensimmäisiä semmosia niinku sen genren tai sen niin tyyppisiä. Se oli vähän niinku vlogi. No vähän niin. Periaatteessa. Tavallaan semmonen dokumentti semmosen kuvausryhmän yrityksestä selvittää Blair Witchin noidan tarinaa ja sitten ne menee semmoseen metsään ja siellä alkaa tapahtumaan kaikkea jännää. Mä katsoin sen joskus nuorena poikana ja mua oikeesti pelotti, koska mä luulin, että se on niinku totta, koska se oli semmonen dokumenttimainen. We'll be right back.
virallinen arvio Emajoe Suursoolle tähän aikaan vuodesta on aika semmoinen nojoo/5. No joo. Joo, ei oikein nyt vielä oo luonto ehkä kauneimmillaan. Tosi niinku alkukeväistä vielä. Mutta onneksi on kola. Testis Canes Caramel Valley Chop Cola et Herbs. Aika jees, siis tässä on semmonen just niinku kola, mut sit se jälkimaku on semmonen niinku tosi yrttinen. Kyllä mä annan tälle ihan 5/5 testattu. No joo, aika hyvin kyllä kuvaili. Vähän semmonen pieni jopa kardemumma maistuu tossa niinku. Kun on analyysi. Joo. Ehkä vähän joo, kyllä. Täällä ollaan Varnia-nimisessä kylässä. Itse asiassa tuolla takana on semmonen iso Peipsijärvi, joka on Viron ja Venäjän välissä. Me nyt ajetaan tuota Peipsijärven rantaa myöden tuonne päin ja katsotaan minkälaisia taloja tuosta löytyy tuosta matkan varrelta. Ainakin noi on kiva värikkäitä. Laitetaan drone ilmaa ja seurataan meitsin autoa tuosta ilmasta käsin. Aika hyvin muuten oikeesti on toiminut nyt, kun ollaan tänään muutama kerran testattu lentää tuota dronea samalla kun ajetaan autoa. Meitsi tuota sisältä on ohjannut sillä välin kun Iiro on ollut ratissa ja kuvaillut sieltä sitten maisemia. Siitä en kyllä tiedä, toimiiko siinä se follow me mode. Se jotenkin ainakin kerran mulla lakas. Se olisi kätevä, jos se toimisi oikein hyvin, niin sitten ei tarvitsisi itse tehdä oikeastaan mitään muuta kuin katsella maisemia itsekin. Mutta joo, eiköhän laita drone ilmaan. Ei kyllä näy toiselle rannalle. On tää kyllä valtavan kokonen tää Peipsijärvi. Tuossa matkan varrella oli kyllä aika paljon kaiken näköisiä vanhoja virolaisia kyliä. Ne talot oli kyllä oikeesti aika hauskan näköisiä. Kaikki oli vähän eri värisiä ja aika semmosia kirkkaan värisiä myöskin. Löydettiin tämmönen uimaranta täällä. Eipä täältä nyt oikein mitään kummosia maisemia löydy, mutta toi rantaraitti oli kyllä ihan kivan näköinen. Iira, mee uimaan. Joo. Miten olisi toi nuha? Testi. Se löytyy jo. Nuha challenge. Joo, en tiedä mistä toi nuha on oikein tarttunut. Et sä tajunnut? Ei se aika muuta kuin nuha tarttu. Siis jälleen kerran sarjassamme. Parhaat vitsit. Uskomattomat vitsit. Tarttu. Hauska joke. Virolaiset sanoo tosiaan tartoa tarttu. Tultiin tämmösen pikku huoltoasemaan. Täältä vähän euron ranuja ja 2 euron kanatikkuja. Tänään on ollut kyllä kunnon säätöpäivä taas editoinnin osalta. Siis mä tuossa meidän roadtripin aikana kännykällä muodostin etäyhteyden tähän meitsin koneeseen, että mä sain rendailla uusiksi. Tää on kyllä ihan kätevä. Täällä pystyy ainakin nyt jotain tekemään. Laittaa ainakin uudelleen rendaamaan. Jos rendaudut on kussuja, niin kuin ne onkin tällä kertaa, mulla tuli monta kertaa semmonen ihan random punainen freimi tonne. Vielä yksi limutesti. Tää oli tämmönen humala limonad. Täällä on niin kuin appelsiinimehua ja sitten tässä on semmonen niin kuin kaljan jälkimaku. Mä oon alkoholittomia kaljoja jonkin verran maistellut, semmonen niin kuin ihan perus kaljan maku on mun mielestä aika pahaa, mutta tykkään kyllä tosi paljon, jos on semmoinen vähän makeempi kalja taikka just tämmönen kaljan jälkimaku. Tykkään vetää välillä semmoista limenmakusta alkoholitonta olutta ja tääkin on tosi hyvä. Tää oli ihan limuhyllyllä ja vähän heikosti löytyy Suomesta tommosia niinku vähän kotikaljamaisia oluita. Ja siis esimerkiksi tää limppari, niin tää on ihan sairaan hyvä. Hui! Kato, kun perästyt. Herran jumala, ollaan perästyt. Ihan väsynyt jätkä täällä. Muutama tunnin päikkerit. Joo! Mäkin vedin semmoset pienet rendailupäikkerit tuossa, kun vielä piti pari kertaa rendata uusiksi. Nuo meidän roadtrippailut tänään nyt ei ollut mitään kovin kummasia, oli aika karuja maisemia ja luonto ei kyllä kukoistanut, ei sitten vähänkään. Sinänsä harmi, olisi voinut ihan hyvin vaikka pyörit täällä Tartossa sitten. Nyt on itse asiassa Iiro taas hauskat virolaiset sanat, part 2. Täältä löytyy joku hauska artikkeli näistä virolaisista sanoista. Veski on mylly, kullon haukka,
Hallitus on home, halb on huono. Tuosta joku kommentoikin meitsin videoon, ei saa sanoa halba. Ase on paikka. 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 Sitten täällä on tämmösiä fraaseja. Mä vaatasin kassissa, sai kulli kätte. Katsoin kissaa, se sai haukan. Kassa oled heas tujus, voi purjus. Oletko hyvällä tuulla vai humalassa? Mä ei taha hapupiima. Mä tahan piima ja viinereid. En halua piimää, haluan maitoa ja nakkimakkaraa. No. Siis lause, jota käytän jatkuvasti. Kyllä, lähes päivittäin. Kyllä. Meillä on suvel pulmad. Meillä on kesällä häät. Parasta, että pulmad on häät. Silleen, joo, nyt mennään vähän naimisiin, tästä koituu pulmia. Seuraavaksi voitais mennä vielä saunomaan. Löylyä! Löylyä! Heitä sitä löylyä! Löyly! Tänään saunajuomana tämmönen Fenty Mans Rose Lemonade. Tää on kyllä tosi hyvä. Siis raikas ja ravitseva, jos näin vois sanoa. Ja tässä kyllä on semmonen niinku kasvin maku, ruusun maku. Tossa lukeekin, että fermented botanical drink with pure rose extract. Joten tässä on jotain semmoista niinku ruusun aromia. FaceTimein Mystin kanssa. Mysti maahan. Istu. Maahan. Se teki kaikki, mitä pyysit. Se oli äsken söpö, kun se vaan käänteli päätä niin paljon. Haluutsä ulos? Ines? Haluutsä ulos? Ulos? Mietsä ulos? Kääntelee päätänsä. Kyllä se kuuntelee. Joo, Mysti tossa vieressä kans kääntelee päätä. Raymi Morgan! Raymi Morgan, let's go, let's go! Oi vitsi, tää on oikein tämmönen kunnon iso. Pakko kyllä todeta, että tältä niinku Viron näistä marketeista on löytynyt niin paljon kaikkea hyvää. Siis oikeesti semmoista, mitä ei Suomesta löydä. Ja niinku tosi hyviä kaikkia limppareita ja ruokaa ja vaikka mitä. Et tosi halpaa siis, joo, niin kun vertaa Suomen hintatasoon. Niin... Kyllä. Mekin ostettiin kassillinen kaikkea juomia ja monenlaisia erilaisia herkkuja. Just noi herkut Suomessa on aika kalliita, kaikki juomatkin, niin on ihan eri hintaisia kyllä, että tämmönen kassillinen herkku ja olisi varmaan maksanut 10 euroa enemmän Suomessa. Et, mutta nyt on kyllä kauhean nälkä ja eiköhän lähdetä syömään. Sä varmaan haluat siivoa. Anteeks. Sä varmaan haluat siivoa. Joo, niin. Niin, eikö me näin sovittu, että sä siivoat sit, kun ollaan kuvattu mun kanavalle tämmönen hauska video. Ai sä meet nukkuu. Siivossa on vähän keskenässä. Nyt on vähän semmonen ripannu olo, kun on vetänyt kaikkea aika ällön makeeta sun muuta. Mut lähti nälkä. Joo, oliko vähän liian makeeta. Mut tänään myöhemmin ollaan menossa vielä herkuttelemaan semmoseen kunnon ravintolaan alakartte menuulla. Eli sammalta. Siis kyllä, meet vaan ravintolaan tilat sammalta. Tuommoista alakartte menuut on kyllä monesti todella hyviä. Sieltä tulee monta semmoista vähän pienempää annosta ja sitten maistelee semmoisia makuja, mitä ei ole koskaan ennen maistellut. Ja ne on jotenkin tosi tarkasti ja hyvin mietitty yleensä ne ruuat myöskin. Mihin me oikein mennään? Tämmöiseen Natural History Museoon. Kyllä, kyllä. Mitäs sieltä löytyy? Ainakin tommosia. Ainakin semmosia. Täällä on varmaan aika paljon kaikkea eläimiä ja eläinaiheisia juttuja. Patterns of life. History of the earth. Diversity of life. Miksi vihaat mun äänenpainot? Katso sitä kiveä, Iiro. Katsoja. Tämä tässä on kivi. Ei ihan mikä tahansa kivi, nimittäin nämä on meteoriittia. Tulee vaan mieleen terraaria. Tuosta olisi hyvät armorit. Obsidiani. Siitäkin saisi hyvät armorit. They are not rocks. They are minerals, Murray. Breaking Badin katsojat tietää. Wow, tää on cool. Tää on valaistu tämmönen niinku fossiili. Kivitieteilijä Iiro F. Kulmaa. Mikä F? Iiro F. Kulmaa. Iiro F. Kulmaa. Fileas. Kivitieteilijä Iiro Fileas Kulmaa. Joo, nää on tosiaan mun ensimmäiset löytyretkeltä. Ah, jaa, okei. Okay. 37 joo. Syksyllä. Siis mikä ihminen löytyretkeilijä sä oot? Oli vain minä ja kolme reppua ja kaikki kannoisi joten yksin, mutta... Joo, siis mies, joka vain etsi kiviä. All mine. Kova jätkä kertoo Iiro Fileas Kulmala.
tunnettu löytöretkeilijä. Vitsi, miten iso mötkälä. Catfish. Siis tulee mieleen vaan joku Tsernobylin kala. Mm. Ilmeeni kun on kyllä vähän derppi-ilme täällä. Eikä, toi Serval, mikä toi on? Toi kissa-ilme. Tulee mieleen se meemi. Tiedätkö, se kettu-meemi. No joo. Voidaanko tehdä tästä pari meemeä? Simba, muista kuka olet. Simba, sinä olet oikea kuningas. Simba. Mä oon kyllä hurjan näköisiä nää täytetyt eläimet täällä. Onko toi bisoni? On ihan sika iso. Hyi vitsi, että kuumottais. Siis juoksisin karkuun niin kova. Siis toi strutsi. Siis todella korkea. Täällä luonnontieteellisessä museossa on kyllä kaikkea ihan sikamankeita. Varsinkin nämä täytetyt eläimet täällä niinku ihan hullun siistin näköisiä. Jos mä nyt ihan väärin lukenut jostain, niin tyyli joku 8000 eri eläintä täällä. Siis ötökät on ehkä ällöin asia, mitä mä tiedän. Siis jos mä näkisin tommosen jonkun ihan järjettömän kokoisen ötökän, niin joo, mikä kuumottaa, mikä kuumottaa? Toi tossa, toi mikä. Ai toi, joo. Mites noi? Juh. Noi ihme anturit, mitkä noilla on. En tiedä, kyllä uskaltaisinko pitää tommosta kädessä. Ei hitsi. Mut on noin silleen makein näköisiä. Noista olisi siisti ottaa tähän makrokuvia. Mut kyllä kaikki tommoset isot perhosetkin on jotenkin tosi ällettäviä. Lintubongari. Phileas Iirokulma. Noniin. Iiro. Mä olin pelaan, että toi korppi, kuinka jäätävä se oikeesti on. Et oo semmosia yksilöitä bongannu sitten tota sun lintutäystysretkillä. Niin, silloin 84, kun oltiin siellä Kuubas etelässä, niin siellä oli tommosia. Siellä oli yksi tommonen. Itse asiassa oli just tämä. Se oli just tää. Niin, sähän täytit sen ja toit sen tänne tartun sitten. Juu. Niin. Mä en tiedä miksi, mut tommoset niinku sienet, missä on tommosia reikiä, on jotenkin niinku aivan törkeen ällättäviä mun mielestä. Eikö he, mikä se on nimeltään, niin kun se on paljon tommosia pyöreitä reikiä? Se kammo. Joo, siis toi PewDiePie teki sit video. Niin teki. Raisakotkas. Raisakotkas. Kaljukotkas. Kaljukotkas. Ui. Toi vissiin norsun luuranko. Hurjan näköinen. Mikä tää on? Mammutin pää oikeesti. Ihan hullu. 1799. Siperiasta. Mut siis jotenkin erikoinen tää sen niinku kuono on. Tuolla on vissiin ollut silmät. Ja kyllä muakin kuumottais, jos ton näköinen elukka mua jahtais. Tää on tämmönen hiiririnkula. Hännät. Oh. Toi taimari, vitsi miten sepä. Kela kun tulis Suomessa tommonen ilves vastaan. Mutta eikös tuota täällä Virossakin oo jotain villisikoja? Niin mä oon lukenut jostain, että niitä on vähän enemmänkin täällä. Mut joo, nyt alkaa olen aika lailla nähty tää näyttely. Tosi jees, siis 6 € maksoi lippu tänne aikuiselta. Pitäis kyllä enemmän käydä tämmöisissä paikoissa. Oppis jotain. Ollaan tällä hetkellä täällä Polpo-ravintolassa ja ollaan syöty täällä erittäin mattavat ateriat. Oli paljon kaikkea erilaisia ja uusia makuja itselle. Heti aluksi tilasin tuommoista musta juurta, missä oli päällä suolaista sammalta ja piparjuuritahnaa. Siis vitsi, se oli jännä se annos. Se maistui vähän semmoiselta grillatulta, koska siinä oli semmoista mustaa jauhetta päällä. Mä en tiedä mitä se oli. Sitten se suolainen sammal varsinkin oli ihan mielettömän hyvää. Se toi semmoista tosi kivaa rapeutta ja tekstuuria siihen annokseen. Siis se sammal oli ihan kerätty tuolta metsästä. Ja sit se oli tyyliin valmistettu jossain frittikeittimässä tai jotain. Sit pääruoksi meitsi veti ankafileetä, porkkana tahnaa, linssisalaatteja. Ja sit siinä oli myös appelsiinireduktiota. Ensimmäisenä ankasta tulee mieleen joku kana, mut se tekstuuri oli hyvin erilainen. Se enemmän maistui ihan semmoiselta niinku joltain grillatulta pihviltä. Oli kyllä tosi hyvää sekin. Itsehän söin tomaattikeiton, jossa oli popcornia. Kyllä, kuulit oikein, popcornia. Sitten oli suolakeksiä siinä seassa. Ja sitten vielä härän häntä. Joo, kyllä. Sitten vielä jälkiruoksi tuli vedettyä pistaasi pannakottaa ja siinä oli semmoista punajuurimarenkia myöskin ja kuusenkerkkä siirappia. Sekin oli erittäin hyvää ja se annos näytti tosi kivalla. Ja Iiro veti vähän jäskiin. Ollut kyllä tosi hyvät sapustet täällä. Ihan kamalia.
Oh my god. Ladattiin tämmönen kuin Face App. Siis täällä tulee ihan hirveitä kuvia. Mitä? Siis tota... Täällä pystyy niinku laittaa tämmösen... hymyyn tonne väkeen. Mikä tää? Joo. Niin. Elämää nähnyt toi jätkä kyllä voi olla. Tää on ujan kautta. Kun on Jonne tää Jonne. Gromtopia Jonne. Ja mä vielä mietin ennen reissua, että pitäisikö vaihtaa kesärenkaat alle. Onneksi en vaihtanut. Näkyvyys 0-5. No, sehän se oli. Säätiedote. Lähdet vaan ajamaan. No niin, nyt aletaan ollakin sitten jo Suomen puolella. Suuret kiitokset Tampere-majan pitäjälle Sakarille, joka auttoi meitä ja vei meitä kaikkialle ja majotti meidät todella mukavasti. Ja oli hauska nähdä myös Iiroa pitkästä aikaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hei!